No niin, ja tervetuloa Vihnusjärven rantaan. Olen Herkku Heresniemi, kaupunginvaltuutettu Nokialta. Ja miksi täällä tänään on tämmöinen niin sanottu hyppytapahtuma? Eli suoritan virallisen avaushypyn tässä Kennonokan hyppytornin ylimmästä tasolta. Ja miksi teen sen? Minä johtuu siitä, että silloin kun tässä vanha purettiin, niin menin lupaan muutamalle ihmisille ja valtuutetulle ensin, että jos uusi saadaan tilalla, niin lupaa hypätä sieltä. Ja nyt on sitten lunastuksen hetki, eli vähän karvas hetki minulle. Tämä on osoitus siitä, että teidän kannattaa olla valppaana aina, pyytää nuoret ja muukin, että jos Nokialla on epäkohtia, että niitä voidaan korjata. Se osoittaa sitä, että tämä on tänään täällä, että joukkovoimaa löytyy hyvien hankkeiden puolesta. Ja äläkää jättäkö sitä pelkästään tähän, vaan jatkossakin hoidetaan näitä asioita yhteisesti. Ja hetken kuluttua yritän laskeutua täältä ylhäältä siten, että tuu rappusia pitkin. En tiedä, uskaltaako? Uskallat sä! Hyvä! Hyvä!